Eli iltaa ja yötä vaan tässä. Ja joo, ei tässä ole hirveästi käynyt kuvailemaan mitään. Ja tämä sunnuntai on melkein mennyt aika nopeasti tässä. Eli sunnuntai on mennyt nopeasti niin sanotusti. Ja ei tässä oikein paljon mitään käynyt tekee. No ollaan nyt jotain tehty, mutta kun satanut ja sitten käytiin siellä niin sanotusti siinä, mitä mä siinä aamu mainitin siinä, että siellä vedet keskisessä käyty, mutta ei oikeastaan mitään muuta, niin mennään ensin kattoo tota. Mitä mites tää oli tullut, mitä tässä on tullut tehtyä, niin mennään katsoa ja saadaan toikin lamppu tästä kohta päälle tässä nyt. Oh, se olisi täysi kuu. Täysi kuu siellä loistaa. Loistaa meille hienosti. Noin, se tarkentaa sinne kuuhun. Noin. Noin saatiin täysi kuu. Eli noin se meille tarkentaa täysi kuun, eli siinä on vähän täysi kuuta, se olisi kuupäivä taas tänään, ja tässä meidän lamppu on sitten, jos tää nyt tarkentaa tähän meidän valolamppu, oho, nyt se sammu se valolamppu, nyt se taas syttyy, joo se syttyy tollain hienosti, niin tota. Voidaan tällä sitten valasta vähän sen, tai sitten saadaan tästäkin tästä, ottakaas nyt. No. Mä tiedän, näkyykö tää kuinka hyvin tän. Tän videokameran oma lamppuni. Ei se varmaan täällä pimeässä kovin hyvin näytä. Eli joo, että otetaan se pois käytöstä. Aika pimeätä video tästä nyt tulee, mutta sille ei nyt voi mitään, kun ei mulla ole parempaa kuin tämmönen lamppu tässä edessä, joka nyt siinä näkyy. Se ei paljon niin kuin tähän videoon niin kuin näytä mitään, mutta kyllä se nyt vähän loistaa tässä. Eli vähän näyttää, eli siinä on niitä työkaluja, toi saha. Ja tästä voidaan mennä tänne pimeäsi tänne paskahuusiin. Tässä nyt tulee näin pimeä video, kun ei mulla ole parempia valoja tässä kuin tämmönen hikinen lamppu. Mutta ei se mitään. Se mitään, nähdään nyt jotain tässä. Tehdään tällaista pimeätäkin videoa välillä, ettei aina vähän erilaista. Tässä on tää, joo. Näin hienosti tähän paskahuusin ovi meni kiinni. Et nyt siinä on se niin sanottu. Eli jos mä otan täältä tämän valon tähän, niin näkeekö tällä valollakin? No näkee, hyvä. Tälläkin saadaan jotain aikaiseksi. Siinä on se paskahuusin ovi kiinni hienosti. Eli sieltä se kuu vaan loistaa jo, ei siitä sen enempää, mutta siinä on se paskahuusi. Joo, se menee ovi hienosti kiinni. Katsotaan sisään, mitä paskahuusissa on. Ovi menee hienosti kiinni. Katsokaas paskahuusia. Mennään sitä sisäpuolelle. Oi hölkätti. Täällä on lattia. Ai ai, kun vedetään ovi kiinni. Täällä on lattia. Ai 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 ai. Kohta pääsee korkkaan tän paskahuusin. Kohta pääsen korkkaan paskahuusin. Eli joo, sen pääsee kohta korkkaamaan. Ja tänne tarvii jonkun valon saada tänne. Johonkin tänne ylös tulee kyllä sitten valo. Jossain vaiheessa tulee valo tännekin. Että täällä on nyt, niin kuin näkyy, niin lattia. Lattia täällä on. Tossa on askelmalattia. Se vähän, joo, laitetaan sitä vähän paremmin, mutta siinä on vähän lattia ja tähän tulee istumaosuus sitten. Joo, tämmöstä ollaan nyt tehty tässä. Lattia on paikallaan, ovi on paikallaan ja nyt vaan ollaan täällä pienessä koppeossa, eli paskahuusissa niin sanotusti.
Joo, tämmöistä iltapostausta tässä vaiheessa, että ei ole keritty. Sen takia mä en ole käynyt kuvaamaan mitään. Nyt oli pakko tehdä tää valmiiksi, tää paskahuusi, kun tän tekeminen kestää. Kyllä tää nyt on ottanut tää paskahuusin teko kyllä koville, mutta pikkuhiljaa hyvä tulee niin sanotusti. Hiljaa hyvä tulee niin sanotusti, eli... Joo, eli ei tässä mulla muuta, eli... Poistutaan täältä sitten, niin... Eli... Niin sanotusti, poistetaan täältä sitten niin sanotusti jo. Näin, eli mä jatkan tonne sitten. Pistää videon edittiin ja kattoon sitten tän videon tupeen tässä. Ja, eli tämmöstä täällä sitten. Eli tässä mulla muuta sitten, eli... Joo, eli ei tässä mulla... Oh. Ei mulla sitten sen ihmeempää mulla tässä ollut, että... Eli että näihin kuviin ja... Joo, eli mä kuvailen taas videota, kun mä kerkiän, mutta työ täytyy tehdä. Joo, se on siinä, että mä voin koko ajan kuvailla pelkästään videoa, että täytyy nyt työtkin tehdä ensiksi. Eli niin sanottuna... Työt ensiksi ja sitten tehdään taas video, kun tässä keritään, että joo, eli mä oon täällä vähän tehnyt jotain remonthommia ja tämmöstä, eli tehdään työt ensiksi ja sitten taas tulee video, kun tässä keritään, että tää sunnuntaipäivä nyt meni vähän lorinäksi, mutta mä yritän tässä sitten jatkaa näitä juttuja näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.